Tultiin Oskun kanssa tänne Vähäkausjärven koralle paistelemaan makkaroita ja pihvejä. Ja siihen nyt tulee possun pihviä. Ja tässä tosiaan ollaan yötä, tai auto on tuossa noin 50 metrin päässä. Ja tätä on uusittu tätä paikkaa. Tänne on tehty nämä roskalaatikot ja puuvajat on tehnyt. Toisissa on kuivumassa puut ja toisissa on valmiit puut. Tämä kota on uusittu kokonaan tänne näin. Tämä ei kokonaan, mutta siis korjailtu tätä kotaa. Täällä pystyy arkeen ihan tosiaan olemaan, mutta tässä 18 asteen pakkasessakin yötä ollaan oltu kavereiden kanssa. Tuommoinen löytyy niin kuin lämmönlähteenä täältä näin. Oskukin on nukkunut täällä. Ja ainoa mikä tässä on huono, täällä on niin lähellä noita tuommoisia hiekkateitä, täällä on aika lailla väkeä aina. Talvisin täällä saa olla aika lailla rauhassa, mutta näitä ei sillä lailla niin naurata talvella näitä teitä tähän perille. Ei pääse kuin oikein maasturilla. No viime teeksi kun oltiin, mulla oli se maasturi. Me päästiin perille asti. Savon tieltä on se jonkun nelisen kilsaa kävelyä. Ja kunnollinen paskahuusi tänne on tehty. Auto meillä on tosiaan tossa. Katsotaan näkyykö se tosta. Sanotaanko noin puolto. No, mitähän mä sanoisin, 50 metriä. On ehkä vähän enemmän. 100 metriä. Tuon tosiaan auto ja tuonne päin kun lähetään, olisikohan jonkun 3,5-4 kilometriä. Sitä pääsee vanhalle Valkeakosken tielle. 4 kilsaa on tuohon Savon tielle, kun lähdetään tuosta päin kävelemään. Siellä menee kans ihan opastetut noi reitit. Puita on ainakin niin maan perkeleesti kans täällä näin. Tuossa on pirun lämmin istuskella tuossa notskilla. Tämmöitteet tulemat täältä Vähäkausjärven kodalta. Onkohan nyt, en muista edes päivämäärää mikä on, mutta mä pistän sitten tuohon videoon sen.